Hauskaa sunnuntaiaamua, arvoisat katsojat. Tässä mennään Hervannan bussissa kohti reeniä salille. Istutaan tää takana, kuten kovikset aina istuvat. Ja just tullaan Hervantaan. Eli nyt on huomattu hiihtoloma. Tää on yleensä täynnä tää bussi, mutta nyt on vähän hiljaisempaa tässä. Nyt on hiljaisempaa tässä bussissa, mutta joo, mennään mettään reeniä. Mä tietenkin kokeilla 105, jos menee penkissä. Jos pystyy, niin otan video, mutta jos en pysty kokeilemaan, niin en mä sitten haaveilekaan. Joo, tässä on vähän meikäläisen arjasta, en mä oon mennä bussissa. Niin toi Eko meinaa se. Joo, nyt ollaan Hervanta Cityssä ja hiljas täällä on tänään, että hiihtoloma vaikuttaa varmaan. Toivottavasti sali nyt entää auki. Siihen olisi toivomuksena. Ja kello on kyllä niin vähän tietysti tehtävä. Mä tiedän, onko se kaupakkaan auki. Nehän muutti niitä aukioloaikoja, mutta en tiedä, onko auki. Joo, eipä tässä nyt ihmeitä kohti kuntosalia mennään.